tää loppu sen ruikuttaminen. Sano toi. Kenellä on vittu saatana jotain asiaa nyt? Niin. Häh? Niin, sano sä se. Jollain tuntuu olevan joku ongelma mua vastaan siellä mökissä, niin vittu mä jään pois. Niin, no kenellä on ongelma? No kenellä on? Niin, kello sä se. No kerro se, kun sä tunnut tietävä. Voi vittu, mistä mä sentiin. Vittu niin, mistä mä sen Oos mä tiedän? kulkenut Sitten sun mä sanoin, mistä perässä. vitusta mä tiedän, niin vittu jätkä Niin, tietää. no kai sun pitäis Sit sä et tietää, tiedä, jos mä kysyn sulta. kai sun pitäis tietää kuka sua ruikuttaa No kuka vituttaa ei. tollanen, Niin, no et saatana. näköjään edes tiedä kuka ei sulle mitään ruikuttanut vittu. Kuulet jo omia. Jollain tuntuu olevan vitusti asia, mutta ei kelpaa. No, kuka sulle niin Häh? sanoo? Kuka niin sanoo? Kuka niin sanoo? Niin. No kerro sinähän mä se tunnet senkin. tietävän, kun sä et tunnu olla niin kännissä, häh? Väität, että mä oon ympäri päissäni Niin, vittu. no mä vissiin kävelin sun perässä ja kuuntelin mitä jätkät Missä sanoo. sä oot kävellä mun perässä? Niin, no kerro sä se, jos mä tiedän kaiken. Mun rupee vituttaa tällainen paskenjauhaminen. Niin, kun kukaan mitään paskaa vittu jauhaa. Häh? Niin. Jos mä vittu tuun sinne hakea sua, niin mitä vittua nää rupee ruikuttaa? Koska kukaan ei käskenyt tulla hakemaan. No mitä Niin, vittua? niin, mitä Tää vittua? tuntuu tulevan käsky, että lähdetpä nyt hakea sitä. Niin tuli käsky. Tai joo. jotain, että missä se Toni Ylemmältä on. tasolta. Missä niin. se Toni on vittu, niin kai mä nyt lähden nettiin. Niin, no mulle soitettiin vittu, Häh? kysyttiin missä mä oon. No kuka on soittanut, eikä Liina mulle on kertonut, häh? Liina sanoi, että jos et sä nyt tuu, niin Manu lähtee hakemaan. Mä sanoin, että sano se, että mä tuun kohta. Ei oo kuulunut mulle mitään. Kyllä Kyllä se muuten sulle sanoo. sanoo. Jos mä nyt vittu lähden hakea sua, niin ei nyt kukaan rupea ruikuttaa siinä vaiheessa. Vittu, mitä vittua se, vittu ruveta itkemään. Saman tien jos mä tuun ovesta sisään, häh? Ai ja mun tiedä, ei kukaan Kerropa sanonut se se, kuka rupee itkeen Kukaan ei vittu. sanonut sanakaan. Jollain tuntuu olevan nyt ongelma. Mitä vittua? Se on vittu sulla se ongelma. Vitutto. On päässä. Ois ollut niin hauska vittu Ois. viikonloppu, mut ei kun Ois. jollakin ei Jos kelpaa. olis selvinpäin, se on Mulla on ihan vituhainen, saatana. Niin. Jos ei jollakin kelpaa, niin sano vaan suoraan, mä jään pois. Niin jäät, niin. Loppuu tällainen vitu heiluminen. Niin. Ottais vähän iisimmin tuota bisseliä, ei kellään ois mitään valittamista. Iisimmin bissee vittu niin. Niin. Kaverilla on hauska kyllä vittu, mut ei löydy mistään Niin. vittu, häh? Niin. Jos mun sulla lähden hakemaan, mä tiedän, että sulla on ajo huomenna. Mitä vittua sä rupeat sit ruikuttaa, häh? Niin, no kai mä ite tiedän vittu kauan mä voin nukkua, kauan mä en. No sä sit tiiät, niin. Mm. Mitä näet, että rupee vittu itkeä, tää nyt Niin. lähde nyt vittu, Niin. niin missä se Toni on, häh? Niin. Jos mä lähden sua hyvää hyvyyttä niin hakea, niin kaverit rupee itkee vittu. Mä oon jäänyt vaikka vittu se sinne täällä teet, häh? ylös vittu. Niin. Rupee vituttaa tällainen. Niin. Paskajaaminen, Niin. saatana. Mitä paskajauhamista? No paskajaaminen, lähde nyt vittu, missä se Toni on vittu? on paskajauhamista? Jos mä lähden kaveria hakemaan jostain, niin vittu porukka rupee itkee, mitä vittu sä täällä teet, häh? Kuka sanoo No ymmärrät tollasta Kuka vittu, sit sanoo hakataan sulle? satana. Hakataan sä Vittu. ite edelleen ensin Kuka on, sano vaan kuka tulee vittu. Niin tulee, No. joo, Häh? tulee, Katsotaan. tulee. No, Niin, oli se tää. oli vittu. Me No nukkuu. niin. Anna tulla Tuo vaan. se itseksesi. Ihan vittu sama, Niin, vittu. ihan Tulee vittu vaan. sama vittu. Jollakin nyt ei taas kelvannut se, Ei että mä oon taas jossain niin, vittu. Ei Häh? kelvannut, ei, niin. Ei kellekään kelvannut, niin. Tuo ei taju. Et taju, niin joku hakannut kun käsi auki, niin. Molemmat kädet auki ja joku hakannut. Näytähän sitä kättä. Tää vittu. Niin. Näytähän sitä. Anna tulla. Näytähän vähän kättä. Näytä vähän toista kättä, niin. Joku on vähän Vittu hakannut. haissa vitulle. Joku vähän hakkas Manu kyynät päin. Tää vittu. Niin. Vittu niin. Tää sammuu vittu uus. Helvetti, vois pitää Vittu sä turpansa enää kiinni. polta. Mitä vittu sä et lähde yhtään mihinkään enää? Oi, Häh? vitu apina. Kuka sanoo, että mä taas tästä lähden johonkin? Minä. Niin. Et sä mut todellakaan lähde yhtään mihinkään, koska Niin. vittu mä en lähde hakea sut tosta vittu hirveet matkaa jostain hutsin vitun nevojasta. Pakko kämmätä itsensä ojaa. Niin. Väittää, että joku hakkaa. Niin, joku tulee vaan vittu jälkeen kelpaa. Tarjohan se, että mä mulle oon täällä tupakkaa. mukana. Niin. Jos sä kuvaat, niin sano sille vittu, että kuka se on. Kuka vittu se on? Kenelle ei vittu kelpaa. Kenelle ei kelpaa? Häh? Mulla Mä haluan tietää niin. sen nimen vittu, kenelle ei kelpaa, että mä oon Vittu, mukana, niin sano vittu vaan Manu. suoraan, niin mä en lähde. Vittu Manu. Häh? Manu. Mä en lähde ensi kerralla, jos on jostain kiinni vittu siitä, että mä oon täällä. Niin, kelaa sitä. Jos jollekin ei vittu Kelaa kelpaa, niin sano sitä. suoraan vittu, että ei kelpaa, niin ei sitten. Sano suoraan. Sitä paitsi se sali on tuolla. On niin. Ja sun Vaikka nukkuma- Kuussalla ei sun nukupaikka on tuolla. Haissa vitulla. Vittu sano, kun tää on mökissä Niin. tonne sisään. Jos jollekin ei todellakaan kelpaa Ei se, että mä oon kelpaa. mukana, niin Ei. vittu sano sitten. Niin. Vittu Mitä sä oot vittu on sä mukana. kiertelet sitä? Niin. Helvetti. Häh?
Sano se. Mistä Sano vitusta muuta. mä sen No niin, tunnut tietävän, kun sanot, että niin. Vitu kärpäslä. Sano sit suoraan, jos joku on semmoinen, sä tiedät kuka sanoo, että se ei halua mua tänne. Mä en halua Sano se sua suoraan, tänne. niin mä jään pois. Ainut kenet mä oon sen kuullut, on siinä itse, joka siinä hokee sitä. Minä itse. Niin, kuka muu sanoo? Mä väitän, että mä en perkele. halua tänne. No, en Sä et halua tänne. Niin. Sä ite lähit menee No yksikin vittu kuka sanoo tuolla, että ei halua Ei mua kukaan. tänne. No, Ei kukaan. no niin. Niin, mennäänkö tonne No mikä tässä on sit ongelma? Ei mikään. Tuleeko se mehän kiinni? Ei mikään. No niin, oo sit hiljaa. Jollain tuntuu olevan ongelma tuo toisessa mökissä. Loppuu tällainen vitu heiluminen. Loppuu heiluminen. Vittu mä ymmärrän. Ainakin selvinpä. Niin, selvinpä ollaan ihan hiljaa. Niin. Niin. Kysytään sitä Manulta. Tajut tollasta En vittu. tajuu. Siis jollain on joku ongelma, että se ei halua mua tänne, niin mä en Kuka tuu. haluu sua? No kun ei se itekään tiedä, se sanoo vaan sulle, että kerro sä se. Se ei ite tiedä, kuka ei halua sitä sinne. No vittu sä tunnut tietämään paremmin, että kuka ei halua mua tänne kuin minä itse. Häh? Vähän vittu. Vittu, häh? Mä sanon sulle. Saatana apina. Mä sanon sulle, että kellään ei oo mitään sitä vastaan. Ei oo ketään mitään vastaan, häh? Ei oo ketään mitään vastaan. Minkä takia vittu mä sit saa olla siellä? Kuka sanoo, että lähde vittu? Porukalta, että niin vittu, niin Ai, vittu, kuka? ei oo, ei Kuka? kelpaa. Kuka? Ei tunnu kelpaa mun sano museari, niin nimi. mä lähden vittuun Niin, sieltä. sano nimi. Niin, sanoppa sä sen, Niin. kun sä oot selvinpäin, niin sä tiedät kuka se on. Ai mä oon selvinpäin. No en tiedä, onko se selvinpäin vai et, mut vittu No. sulle se tuntuu olevan totuus, että kuka se on. Niin, mun tietääkseni se ketään. Kerro se sä on vaan vittu sun oma kuva. vittu kuvittelema. Oo, mun oma kuvitella, mä vittu painu vittu, mitä vittu. Kuka noin sanoo? Vittu se täällä on, Niin, mitä kuka noin vittu, sanoo? Kuka häh? noin sanoo? Vittusta mä tiedän. Noniin! Varmaan roomana tai vittu ihan sama mulle vittu, sano suoraan päin näkee jos haluu vittu, Niin, häh? no, ilmeisesti ei oo Toi sanonut. vittu kuva tossa. Niin, kuvaa, kun sä saat huomenna taas nähdä millainen idiootti. Kuvaa vittu ihan sama vittu mulle. Menee, Jos mutta ollaan jo juotu. jotain, nyt tulee sanoa suoraan vittu, No käy häh? kysy huomenna. Häh? Niin, mä tehdään huomenna, kun mä oon selvinpäin. Ja sitten väliin kisakommentit. Tulee vittu sanomaan vaan suoraan, jos joku ei halua mua tänne. Miksi se voi sanoa mulle suoraan? Niin, no kun kukaan ei halua. Miksi se vittu pitää, niin kuka ei halua, häh? Mä en sit tule vittu. Piti sanoa, että kellään ei ollut sitä mitään vastaan. Ei oo ollut vai? Ei oo ollut. Ei varmaan niin. Ei. Tuntuis oleva. Painu vittuun ja Niin. silleen. Kuka niin sanoo? Yytu sanoi, että ja Ramona oli mukana ja siinä, että painu vittuun. Ai milloin? Niin ei tunnu olevan mitään vastaan, häh? Milloin? Tuntuis olevan jollain olevan Ai silloin kun vastaan. sä käis hinkaa tai Mä oon ollut pissee vittu tuolla saatana Niin mökissä, oo. niin heti häiritään vittuun. Etkä sä ollut sä koko illan? Ei tunnu vittu kelpaa, mä jään sieltä aina ensi kerralla pois ja katsotaan sitä sitten. Niin katsotaan jo. Ne on Jätkä sä tyytyväistä sinne porukkaa, eksi vittu mä huomenna. rupeen vitut tekemään Niin. paska. Paska Lopeta vittu se jauhaminen. kuvaaminen. Niin. No se Paska vittu jauhamista vittu Oo. mä en ymmärrä. En mäkään. Ensiksi on joo vittu ja sitten ei Niin, jollekin kelpaa, niin kuka niin. vittu se sit on? Mun mielestä sä olit sen semmonen 6 tuntia. Ei tässä ilman kisakommentit nyt tähän väliin. Jollekin vittu jos ei kelpaa, niin jää vittu ite pois. Aivan. mitään. Mä nimittäin Aivan. turhasta mä en maksa Niin vittu. et maksakaan. Häh? Kun sä olet vittuilemista, niin siinähän on. Niin, etkä sä se huomenna kuule. No et se on huomenna kuole, vittu mua ei vittuakaan Niin, kiinnosta. no kun sä et muista mitään mitä mä sanoin. Niin vittu niin. Mm. Ai se vittulee. Niin, Mitä täällä vittua? itsekin lähestää ihan vitulle. Niin, kato, se on se pelto, kun kävi sun kimppuun, vaikka sä kävit Niin, keskellä niin kävi tietä. kimppuun vittu niin kuin jollakin tuntuu taas kelpavaisen, että jös vittu joo, tää jätkä on täällä painu vittuun siitä, häh? Mun tiedäkseni sä lähit ihan omaan Teemukin tos kuvailemaan vittu kuin viimeistä päivää. Mun mielestä sanoit vaan, että mä en jaksa sanoa. Niin me ei jaksa. Mut tätä ei sit lähetetä vittu noille yhdellekään. Luot sä vittu, että mä jään sinne, jos joku rupee ruikuttaa, että mitä vittu se täältä? Kukaan ei Häh? sanonut yhtään mitään. Joo, no sä et sanonut, mut joku muu sanoi ihan tarpeeksi. Ei sanonut. Loppuu tällainen vitu heiluminen, mä en... Saatana, jos ei kelpaa, niin mä en tuu. Mulle ei sanottu mitään muuta sen, mitä mä No kuulin. ei, niin sä et kuullut. Mä Muut kuulin kuulee. ainoastaan, että